Hei ja tervetuloa Vuubuu TV:n joulukalenteriin. Tänään avaamme luukun numero 7. Mistähän se tänään löytyy ja ennen kaikkea mitä se pitää sisällään? Tuolta alareunastahan se löytyi. Avataanpas. Nyt näkyy jo vähän. Siirränpä tuosta. Mikä se on? Sehän taitaa olla kelkka. Ai että! Tällaisen kun saa joululahjaksi, ei varmasti toivo muuta kuin, että jouluna tulisi lunta. Tuossa taannoin uutisissa sanottiin, että tästä talvesta olisi tulossa ennätyskylmä, mutta minä kyllä toivon, että sieltä tulisi ennätys paljon lunta. Sitten saisi tehtyä kunnon lumiukot ja menty vaikka tällaisilla kelkoilla mäessä. Jaa, millähän muuten pääsee kaikkein nopeimmin? Liukurilla, pulkalla, kelkalla vai stiikalla? Niin, jospa vain sitä lunta tulisi, niin pääsisi testaamaan. Nyt tämä kelkka on valmis. Työnnetäänpä se tuonne alustalle. Tästä kelkasta löytyy muuten tuosta etuosasta tuollainen tanko. Siihen hän voi laittaa vaikka pienen narun. Sitten sitä voi vaikka vetää mäessä. Lunta odotellessa avataan huomenna jälleen uusi luukku. Kiitos kun katsot videon ja toivottavasti tykkäsit. Nähdään, moi moi!